Secondly. Toiseksi. Yeah, we are told the servant of the Lord. Täällä meille sanotaan, että Herran palvelija. Embraces his chosenness. Ottaa kiinni siitä, että hänet on valittu. Isn't that a great subject? Eikö se ole hieno aihe? I have chosen you. Minä olen valinnut sinut. Christians don't know what to do with that. Ja kristityt eivät tajua, mitä sillä tehdä. Many of them just ignore it. Monet vaan ihan sivuuttaa sen. But we're going to read some scripture. Mutta me luetaan vähän sananpaikkoja. I'm going to ask this good preacher here. Ja kysytään nyt tältä hyvältä saarnaajalta. To read from 2 Peter. Ja että lukee toisesta Pietarin kirjeestä. Chapter 1 and verse 10. Toinen Pietari. 2 Peter chapter 1 verse 10. Luku 1 ja sitten jae 10. Pyrkikää sen tähden, veljet, yhä innokkaammin tekemään kutsumisenne ja valintanne lujaksi. Jos näin teette, ette koskaan lankea. Here you are. Wow. Make sure of your election and choosing. Varmistakaa niin kuin, tämä kutsumisenne. Then 2 Corinthians. 2 Korintolais. Chapter 13 and verse 5. 13 ja 5. These are scriptures on never preached. 2 Corinthians. Toinen korintolaiskirje. 13 and verse 5. 13:5 on tästä en ole koskaan saarnannut. Tutkikaa itseänne, oletteko uskossa, koeltelkaa itseänne, vai ettekö tunne itseänne, ettekö tunne, että Jeesus Kristus on teissä. Ellei näin ole, te ette kestä koetusta. Test yourself. Tutkikaa itseänne. Are you saved? Oletko sinä pelastunut? Interesting thing. Are you chosen? Tosi mielenkiintoinen asia. Oletko sinä valittu? This question of the choosing of God. Tämä kysymys nyt tästä Jumalan valinnasta. Is not an easy one. Ei se ole ollenkaan helppo. The Church of Jesus Christ has never settled it. Ja koko Jumalan tai Jeesuksen Kristuksen seurakunta ei ole koskaan niin ratkaissut sitä. It has to do with the sovereignty of God. Sen täytyy olla, sen täytyy olla tekemisissä niin kuin Jumalan kaikkivaltius. And the free will of man. Ja sitten Jumalan kuin ihmisen vapaa tahto. And these two are quite different. Ja nämä kaksi ovat aika erilaisia asioita. On one hand, the Bible is very forceful. Jossain mielessä Jumalan sana on hyvin niin kuin voimallinen. About God's choosing of you. Siitä kuinka Jumala on valinnut. And I mean very forceful. Se on niin kuin hyvin voimakkaasti ilmaisee sen. That's why you never hear it preached as well. It's never preached on. Ja sen takia tästä ei koskaan myöskään saarnata. Like Romans 9. Niin kuin esimerkiksi Roomalaiskirja 9. Very, very interesting. Se on kovin mielenkiintoista. Where he talks about the sovereignty of God and choice. Siinä Jumalan valinnan kaikki valtiudessa ja valinnassa. And he speaks of the human race as being one lump of clay. Ja sitten hän puhuu koko ihmiskunnasta, että se on niin kuin joku läjä savea. And God takes one piece. Ja sitten Jumala ottaa siitä palasen. Out of the clay. Siitä savesta. And that's you. Ja se on sinä. That's Arto down here. Ja se on Arto täällä. There he is. Ja tuolla hän on. And he says, I'm going to save him. Ja sitten hän sanoo, että tuon minä aion nyt pelastaa. And puts him over there. Ja pistää hänet tuonne. He takes Esa-Pekka over here. No, not Esa-Pekka. Ei se nyt Esa-Pekka ota. He takes someone else. Ja ottaa nyt jonkun toisen tässä. And he says, this one, ja tässä tämän, I'm not going to save. Ja tätä minä en siis pelastakaan. And then Paul knows that his readers are saying, ja sitten Paavali tietää, että hänen lukijansa ovat sanomassa, how can God do that? Et kuinka Jumala tuommoista voi tehdä? You've read it, right? Luitko sen? How can God do that? You will say, oh man. Ja sinä sanot, että oi ihminen. How can a just God do that? Kuinka oikeudenmukainen Jumala voisi noin tehdä? So he's not playing around. You get it very clear. Ei hän tässä nyt pelaa. He knows. Hän tietää. It's a problem. Että tämä hän on ongelma. And he never answers it. Ja hän ei koskaan vastaa siihen. What is his answer? Mikä hänen vastauksensa on? This is his answer. Tämä on hänen vastauksensa. Who are you to speak to God? Kuka olet sinä Jumalan kanssa väittelemään? Keep your mouth closed. Pistä suusi kiinni. Because God can do what he likes. Koska Jumala voi tehdä mitä haluaa. Tai mistä pitää. Amen. Amen. That's what he says. Niin hän sanoo. He never answers it. Ei hän koskaan vastaa siihen. Then there are other passages. Ja sitten on toisia sananpaikkoja. That say God is not willing that any should perish. Ja sitten siellä sanotaankin, että Jumala ei tahdo, että kukaan joutuu kadotukseen. That all should come to salvation. Ja että kaikki pelastuisivat. God is not willing. Ei Jumala ei halua.
that any should perish. Että kukaan joutuu kadotukseen. And we have to reach the world, everyone. Ja meidän täytyy tavoittaa maailma joka ainoa. The truth is we are not supposed to understand them. Ja totuus on se, että meidän ei tulisi tätä ymmärtää. We have to understand their truth. Meidän täytyy ymmärtää totuus. But not their harmony. Mutta ei sen niin kuin sen tasapaino. They are like two pillars. Nämä on niin kuin kaksi eri pylvästä. Here's the one pole. Tässä on toinen tolppa. Here's the other pole. Tässä on toinen tolppa. They are different. Ne ovat erilaisia. But in heaven, mutta taivaassa, it's one pole. Niin se on kuitenkin yksi pylväs. On earth, maan päällä, they are two poles. Niin ne ovatkin kaksi pylvästä. We call it a paradox. Ja tämä on tämmöinen paradoksi, ristiriita tässä. You can never marry them. Ja sä et koskaan voi naittaa näitä yhteen. And God doesn't want you to. Ja Jumala ei haluakaan. And when you try to marry them, ja sit kun sinä aiot ne naittaa yhteen, you go into error. Niin silloin se joudut erheeseen. But what it does mean is this. Mutta mitä se tarkoittaa? That the fact that God touched your life. Että tosiasia se, että Jumala kosketti sun elämääsi. And chose you. Ja valitsi sinut. Is incredible. Niin se on aivan ihmeellistä. It's incredible. Se on aivan ihmeellistä. The fact that you are seated here today. Ja se tosiasia, että sinä tänään istut täällä. Jumalan läsnäolossa. Has no simple answer. Niin siihen ei ole mitään yksinkertaista vastausta. It has no slick answer. Ei ole mitään pikavastausta. It has no superficial theological answer. Ei ole mitään pinnallista teologista vastausta. You are here today. Sinä olet täällä tänään. Because God chose you. Koska Jumala valitsi sinut. And that is remarkable. Ja se on merkittävää. That is incredible. Se on aivan ihmeellistä. Of all the people of the world. Maailman kaikista ihmisistä. You are here. Sinä olet because täällä. God chose you. Koska Jumala valitsi sinut. That is wonderful. Se on aivan ihanaa. Hallelujah. Hallelujah. Good place to say amen. Nyt amen. Yes. Amen. You are not a nobody. Et sinä ole joku ei God mikään. Actually chose you. Jumala on valinnut sinut. He says here, you are the servant of the Lord. Ja sinä sanot, että sinä olet Herran palvelija. You are my witness. Sinä olet minun todistajani. I actually chose you. Minä olen valinnut sinut. Hallelujah. Hallelujah. That is wonderful. Se on valtava hienoa. And we shouldn't dilute it. Ja meidän tulisi ollenkaan vesittää tätä. And that's why Paul said. Ja sen takia Paavali sanoi. And Peter said. Ja Pietari sanoo. Make sure. Että olkaa varmat siitä. Of your election and choosing. Että teidän valintanne. Make sure. Varmistokaa. He wouldn't have said that otherwise. Ei hän olisi muuten sanonut näin. There is something special about it. Siinä on jotain erityistä. At the same time. Ja samaan aikaan. God wants us to reach everyone. Jumala haluaa, että me tavoitamme jokaisen. I cannot put those two poles together here. Minä en voi näitä kahta tolppaa tässä nyt if yhdistää. I do, jos minä yritänkin. The temple fall down. Niin koko teltta saattaa tulla alas. And when we do that theologically. Ja kun me teologisesti yritämme tehdä tätä. Our theological tent falls down. Niin meidän teologinen telttamme romahtaa. Do you understand me? Ymmärrätkö minua? But I do know today. Mutta tänään mä ymmärrän. I do know today. Niin tänään. That I am talking to the special chosen people of God. Että nyt tänään minä puhun erityiselle valituille Jumalan ihmisille. I do know. Minä tiedän. How precious you are then. Kuinka erityisiä te olette. I do know. Minä tiedän. That when I was 3 years old. Että kun minä olin 3-vuotias. Walking to the front gate of my home, as I told you. Kävelin siellä etupihamme portille. Though I was filled with hatred of God. Ja vaikka minä olin täynnä Jumalan vihaa. The real truth is. Niin todellinen totuus on. That's the day. Niin se on päivä. When God first put his hand on me. On se, jolloin Jumala ensimmäisen kerran pani käteensä mun elämään. To choose me. Ja valiten minut. To find me. Että löytäisi minut. Even though I resisted. Vaikka minä panin vastaan. I thank God for that. Ja minä kiitän Jumalaa siitä. I also thank God that he never took me seriously. Ja mä kiitän Jumalaa siitä, että ei hän ottanut minua tosissaan. When I said, kun minä sanoin, you never coming into my life. Sinä et koskaan tule minun elämääni. He said, niin hän sanoi, you want a bet. No, saapa nähdä. Why? Miksi? I chose you. Minä valitsin sinut. And when I was 14, 11 years later, kun olin 14, 11 vuotta myöhemmin, he showed up in my garden. Niin hän ilmestyi minulle minun puutarhassani. Come for you. Ja minä olen tullut nyt sinua varten. He came for you. Hän tuli sinua varten. Now listen to me. Kuuntele minua.
When you got saved, kun sinä pelastuit, God put a seed in your life. Hän laittoi siemenen sinun elämääsi. Yes, he did. Kyllä hän teki niin. 1 John 3 verse 9. 1 Johannes 3:9. The seed of God's life was planted in you. Jumalan elämän siemen oli now, istutettu sinuun. Listen to me. Kuuntele. That seed. Tuo siemen is so powerful. Se on niin voimallinen. It is so very powerful. Se on niin voimallinen. That it transforms your life into the image of Christ. Että se muuttaa sinun elämäsi Kristuksen kuvan kaltaiseksi. When you water it, kun sinä kastelet sitä, and you feed it. Ja ruokit sitä. That's why Paul said. Sen takia Paavali sanoo. Work out your salvation. Tee töitä pelastuksesi eteen. With fear and trembling. Pelolla ja vavistuksella. Feed that seed. Ja ruoki sitä siementä. It's a divine seed. Se on jumalallinen siemen. It is siemen. A supernatural seed. Se on yliluonnollinen siemen. It was dropped into your life. Se on pudotettu sinun elämääsi. By the cross of Jesus. Jeesuksen ristin tähden. And now you have to do something with it. Ja sinun täytyy tehdä sen kanssa you jotain. You have to work it out. Ja sinun täytyy tehdä työtä sen you kanssa. You have to do everything to let it grow. Ja sinun täytyy tehdä kaikkesi, että sallit sen kasvaa. So you are making sure of your election. Jotenka sinun valintasi teet varmaksi. You are making sure that he's chosen you. Ja sinä teet varmaksi sen, että hän on but valinnut more sinut. Than that, ja vielä enemmän. That seed tuo siemen has a specific equipping for you. Ja sillä, siinä on aivan erityinen varustus it sinua is not varten. Just the life of Jesus. Ei se ole vain Jeesuksen elämä. It is the mission of Jesus for your life. Vaan se on niin kuin Jeesuksen tehtävä sinun that's elämäsi. Why when Paul went to Jerusalem. Sen takia kun Paavali meni Jerusalemiin. And he met up with Peter. Ja hän tapasi siellä they se Pietari. They were both Jews. Siinä oli molemmat juutalaisia. Kaksi hyvin voimallista juutalaista. One a fisherman. Ja toinen oli kalastaja. Strong man. Ja vahva mies. Man of the fish. Ja hän oli kalastaja. And the other was a theologian. Ja toinen oli teologi. A man of books. Ja hän oli kirjojen mies. Two very strong men. Kaksi hyvin vahvaa miestä. They were both Jewish. Ja molemmat juutalaisia. And what did Paul say? Ja mitä Paavali sanoi? He said the seed inside Peter. Että se siemen Pietarin sisällä. Equipped him to go to the Jewish world. Ja se varusti hänet menemään juutalaisten pariin. And the seed inside me, ja se siemen, joka minussa oli, has equipped me, niin se on varustanut minut to go to the Gentile menemään pakanoitten luokse. That seed, tuo siemen, though it was the same, the life of Christ, vaikka se on sama niin kuin Kristuksen elämästä, had a different mission, niin sillä oli kuitenkin eri tehtävä. Though they were both Jewish, vaikka he olivat molemmat jopa juutalaisia, and both saved, ja molemmat pelastettuja. And God has put you in one-way mission, ja Jumala on laittanut sinut one-way mission, because you have a seed, koska sinussa on siemen. It is that seed that has driven you here, ja se on se siemen, joka on tuonut sinut it's tänne. It's the equipping of God, ja se on se Jumalan varustus sinussa, that enables you to be effective and powerful, ja se tekee mahdolliseksi, että sinä olet tehokas ja voimallinen. And God wants you to grow that. Ja Jumala haluaa, että se kasvaa sinussa. Because he chose you. Koska hän valinnut sinut. And you need to let that equipping come out of your life. Ja sinun täytyy antaa sen varustuksen tulla ulos so sinun elämässäsi. So you can be the man or woman of God that he wants you to be. Jotta sinä voit olla se Jumalan mies tai nainen, joka sinun tulisi olla. So he wants to challenge you. Joten haluaa haastaa sinua. With this. Tällä. What are you doing with his seed? Mitä sinä teet sillä siemenellä? Good question. Hyvä kysymys. I'm talking to the chosen people of God. Minä nyt puhun tässä Jumalan valituille. I'm talking to a special type of person. Minä nyt puhun ihan erityisenlaisille ihmisille. Upon whose hand tai ihmiselle, jonka yllä and life ja elämän yllä God has rested. Jumalan henki on laskeutunut. You need to know the treasure that you are. Sinun täytyy tietää se aarre, mikä sinä olet. It's in that context that you work out your salvation with fear and trembling. Ja se on siinä niin kuin asia yhteydessä, jossa sinun täytyy tehdä työtä sen. Because in your life, koska sinun elämässäsi is your destiny. Siellä on se sinun tulevaisuus tai kohtalosi. It's the seed. Ja se on se siemen. God put a seed in that man's life. Jumala laittanut siemenen tuomiehen elämään. This is the fruit of it. Ja tässä on sen hedelmä. Amen. Amen. He put a seed in his life. Hän laittoi siemenen hänen elämäänsä. God conformed him to his son Jesus. Ja Jumala
toi hänet poikaasi tai poikaasi Jeesukseen. But the same seed had a destiny for him. Ja sillä samalla siemenellä oli niinku tulevaisuus hänellä. And God has brought with him. Ja Jumala on tuonut hänen kanssaan. People who have the same destiny in their seed. Ja jolla on myöskin se sama niinku tulevaisuus omassa siemenessään. What are you doing with it? Mitä sinä aiot sen kanssa tehdä? The life of the servant of God. Jumalan palvelijan elämä. Is chosen. Hän on valittu. God had a destiny for me. Jumalalla oli tulevaisuus kohtalo minulle. Se oli pelastaa minut. But take me to the world. Ei vain pelastaa, vaan viedä minut maailmaan. The seed has driven me to the world. Ja se siemen on ajanut minut maailmaan. To every part of the world. Kaikkialle maailmaan. The servant of God. Jumalan palvelija. Thirdly. Kolmanneksi. Embraces fellowship with God. Hän kun ottaa kiinni Jumalan läsnäolosta. It's a simple thing. Se on hyvin yksinkertainen asia. God wants your company. Jumala haluaa sinun läsnäoloasi. He wants sinun ystävyyttäsi. He actually wants your friendship. Hän itse asiassa haluaa sinun ystävyyttäsi. Why do you think he saved you? Minkä takia sä ajattelet, että hän pelasti sinut? So you can just have people? Sen takia vaan, että sulla olisi kavereita. God doesn't want people. Tai että hän haluaa ihmisiä. Ei hän vaan etsi ihmisiä. God is self-existent. Hän on itse olemassa oleva. The strange thing about God. Kummallinen asia Jumalassa. Is that he wanted friends. On se, että hän halusi ystäviä. With the power of self-determination. Power of free will. Sellaisia, joilla on kuitenkin oman valinnan vapaus. Who would love him? Ja jotka rakastaisivat häntä. Spend time with him. Ja viettäisivät aikaa hänen kanssaan. Enjoy him. Ja iloitsisivat hänen kanssaan. The great Westminster Confession of the Faith. Suuri Westminsterin uskon tunnustus. Says this. Se sanotaan näin. The chief end of man. The purpose of man. Ihmisen elämän tarkoitus. Is to glorify God. On tuoda kunniaa Jumalalle. And. Ja. Enjoy him forever. Ja olla hänen kanssaan tai nauttia hänen läsnäolostaan iän kaiken. That's a major confession of the Christian faith. Se on kristillisen uskon tunnustuksen merkittävin. Sinun pelastuksesi päämäärä. Is to glorify God in your character. On tuoda kunniaa Jumalalle. Because you choose to. Koska sen takia, että sinä päätät niin. But secondly, toiseksi. To enjoy him. Ja että sinä iloitsisit hänen kanssaan. See, I wonder whether many Christians enjoy God. Ja mä todella välillä ihmettelen, että monikohan iloitsee Jumalan kanssa. Or they're hanging in there because they know they should. Tai sitten ne pyöriskelee täällä vain ympäri sen takia, they'll get saved. Ne tietää, että täällä tulisi olla, että pelastuu kuolee. And here he says. Ja täällä sanotaan. To the servant of God. Jumalan palvelijoille. I want you to know me. Että mä haluan, että you can read it. Te tuntisitte minut. I want minut. You to understand me. Mä haluan, että te ymmärtäisitte minut. I want minut. You as my friend. Mä haluan teidät, että olisitte minun ystäviäni. So the word of God to many of us today is. Ja monille meille Jumalan sana tänä päivänä on. Hey my friend. Hei ystävä. Where have you been? Missä sä oot ollut? Yeah. How much time do you spend with God? Paljonko aikaa sinä käytät Jumalan kanssa? Good question. Se on hyvä kysymys. How much time do you spend with God? Paljonko aikaa sinä käytät Jumalan kanssa? The servant of God. Jumalan palvelija. Knows God. No, tuntee Jumalan. Is his friend. On hänen ystävänsä. And he's speaking to you this afternoon. Ja hän puhuu sinulle tänä iltapäivänä. You know Jesus in the book of Revelation. Kato Jeesus ilmestyskirjassa. Said I know everything about you. Hän sanoi, että mä tiedän kaiken sinusta. He speaks to me this afternoon. Hän tänä iltapäivän puhuu minulle. He said, you know Malcolm. Hey Malcolm. I know. Minä tiedän. You can't fool me. Et sä voi minua huijata. Am I your friend? Onko mä sun ystäväsi? Do you like hanging out with me? Haluatko sä viettää aikaa mun kanssa? I leave you to answer that. Mä jätän tämän vastauksen sinulle. And lastly. Ja viimeiseksi. The servant of Christ. Kristuksen palvelija. Embraces the lordship of Jesus. Hän ottaa haltuunsa
Kristuksen herrauden. It seems vaikuttaa siltä. Easy to say that. Tämä on kovin helppo sanoa. But here in the text. Mutta tässä tekstissä. It puts it in a different way. Niin se laittaa sitä, että tulee vähän toisella tavalla. It says sanotaan, servant of God. Siellä sanotaan, että Jumalan palvelija. Is not caught in idolatry. Niin että häntä ei tavata epäjumalan palveluksessa. Now that is a different question. Ja tuohan onkin jo sitten toinen kysymys. That's a different angle on accepting the lordship of Jesus. Ja tuo on nyt toinen kulma sille, että hyväksyy, että Jeesus on Herra. If you say to the average Christian, jos sanot keskivertokristitylle, is Jesus Lord of your life? Onko Jeesus sun Herrasi? They'll say yes. Oh, joo, ne sanoo, että joo, on. But if you ask the question in a different way, mutta jos kysyt tämän kysymyksen toisella tavalla, the answer may be different. Niin vastaus saattaa myöskin olla toisenlainen. This is the way it should be asked. Ja näin se tulisi kysyä. Pitäisi kysyä. Is Jesus the most important thing in your life? Onko Jeesus kaikkein tärkein asia sun elämässä? Is there anything in your life? Onko sun elämässä mitään? That takes a priority, joka on ennen over Jesus. Jeesusta. If there is, jos semmoinen asia, if you love your children more than jos Jesus, rakastat lapsiasi enemmän, if you love your family more jos rakastat Jesus, perhettäsi enemmän kuin Jeesus, if you love your profession jos rakastat ammattitasi enemmän kuin even Jeesus, though you go to church, vaikka käyt kuinka seurakunnassa, even though you read the word of God, vaikka luet Jumalan sanaakin, even though you pray, vaikka rukoiletkin, if you love your Mercedes Benz more than jos rakastat tuota Mersuasi tuolla enemmän kuin Jeesus, or you love your golf clubs more than Jesus, enemmän tuota golfklubia tuolla. Then you are an idolater. Niin sinähän olet silloin epäjumalan palvelija. The servant of God. Jumalan palvelija. Makes Jesus Lord. Hän tekee Jeesuksen herraksi. So the question Jesus asks you. Joten kysymys nyt, joka Jeesus sinulta kysyy. And the question he asks me. Ja hän kysyy sen minultakin. Is am I Lord? Olenko minä Herra? Now I have to answer that every day. Ja minun täytyy vastata tuohon kysymykseen joka päivä. You know why? Tiedätkö miksi? I'm a professional preacher. Niin minä olen ammattisaarnaaja. I love preaching. Minä rakastan saarnaamista. I can preach to you all night. Minä voin koko yön tässä nyt saarnata teille. I love it. Minä rakastan sitä. I can go on and on. Minä voin jatkaa. I can invent jatka. More points to this. Aina vaan lisää kohtia voi lisätä. Minä rakastan and Jesus knows, ja Jeesus tietää. This guy loves preaching about me more than he loves me. Ja tämä kaveri rakastaa enemmän saarnata minusta kuin rakastaa yes, minua. It can happen to me. Ja se voi tapahtua it can minulle. To him. Ja se tollekin voi it can tapahtua. To, Esa-Pekka, ja jopa Esa-Pekalle he voi can love tapahtua. This thing. He can love the ministry. Ja hän voi rakastaa tätä ja työtä. You can love one way mission. Hän voi rakastaa one way missionia. More than you love Jesus. Enemmän kuin Jeesusta. Do you understand what I'm saying? Ymmärrätkö mitä sanon? So Jesus says to you. Jota Jeesus sanoo sinulle. As he said to Peter. Niin kuin sanoo Pietarille. Do you love me? Rakastatko minua? Peter got upset. Ja Pietari siitä vähän ärtyi. What do you mean? No mitä tällä nyt tarkoitat? Of course I love you. What's going on here? Tietysti rakastan. Mistä nyt on kysymys? Jesus wasn't sure. Jeesus ei ollut varma ollenkaan. Why? Miksi? Because he knew that Peter was competitive. Hän tiesi, että Pietari oli tuonne kilpailuhenkinen. That he was more concerned about his associates. Ja hän oli enemmän huolissaan nyt näistä hänen kavereistaan. And his place. Ja hänen asemasta siinä than about Jesus. Kuin Jeesuksesta. So Jesus talks to Peter a second time. Do you love me? Ja sitten Jeesus sanoi toisen kerran. No, he says, rakastatko mua? Hey, what's going on? Hei, mistä nyt on kysymys? What about John? No, mites toi Johannes tuolla? What's going on here? Hei, mistä nyt on kysymys? Hey, go and get hold of John. Hei, käypäs vähän tuot Johannekselta kysymään. And Jesus says, ja Jeesus sanoi. What's that got to do with you? No, mitä sillä on sun kanssa tekemistä? Loaded question. Hyvä kysymys. The answer is, vastaus on, everything. Kaikki. They were competitive. Kato, ne kilpaili keskenään. His position, hänen asemansa, in the apostolic band, siinä apostolisessa joukossa, was more important. Se oli paljon tärkeämpi than Jesus. Kuin Jeesus. So Jesus says a third time. Ja Jeesus sanoi kolmannen kerran. Do you love me? Rakastatko sinä minua? And Jesus says to you and me today. Ja Jeesus sanoo sinulle ja minulle tänään. The servant of God. Että Jumalan palvelija. Do you love me? Rakastatko sinä minua? Amen. Amen. Let's pray. Rukoillaan.
Father, we thank you for your presence. Isä, me kiitämme sinua sinun läsnäolosta. Thank you for this beautiful day. Kiitämme tästä kauniista päivästä. The sun has shone through. Aurinko on paistanut. Also the sun of your love. Ja sinun rakkauden aurinko on paistanut. You have said will rise upon us. Ja sä oot sanonut, että se nousee meidän yllämme. With healing in its wings. Ja sillä on parantuminen sen siipien alla. I pray today. Rukoilen tänään. That Lord Jesus. Että Herra Jeesus. You'll go from seat to seat. Että sinä penkiltä toiselle käy. Bringing healing to every heart. Ja tuot parantumisen joka sydämeen. Let every heart know. Ja että jokainen sydän voisi tietää. What a treasure they are. Miten arvokkaita he ovat. How precious they are. Miten ihmeellisiä he ovat. The chosen people of God. Jumalan valittu kansa. I thank you for them. Minä kiitän heistä. I thank you that in each one. Mä kiitän, että heissä jokaisessa. There is a seed. Heissä on siemen. A seed of righteousness. Se on vanhurskauden siemen. A seed of salvation. Se on pelastuksen siemen. But a seed of equipping and destiny. Ja siellä on siemen, jossa voi varustaa, ja siellä on Lord tulevaisuus. Herra Jeesus, help us to live out all of them. Auta meitä elämään kaikki nämä todeksi. Salvation, pelastuksen, righteousness, vanhurskauden, and our destiny. Ja meidän kohtalomme. Help us to let that seed flourish. Ja auta meitä, että se siemen menestyisi tai that kukoistaisi. We reach the destiny you've chosen for us. Että me voisimme saavuttaa sen tulevaisuuden, minkä sä oot valinnut meidän. So that like Paul. Että niin kuin Paavali. At the end of our lives. Sit meidän elämämme lopulla. We can say. Me voisimme sanoa. That which God gave to me. Että se, minkä Jumala on minulle antanut. To do in the world. Ja tehdä tässä maailmassa. By the seed equipping me. Ja sen siemenen kautta, joka minut on varustanut. I have finished. Niin minä olen päättänyt. The race is over. Ja tämä juoksu on päättynyt. The crown is now mine. Ja nyt kruunu on minun. May it be true of us. Että se olisi totta meissä. May it be true of one way mission. Olkoon se totta one way missionissa. For we ask it in Jesus' name. Näin me pyydämme Jeesuksen nimessä. And everybody said. Ja jokainen nyt sanoo. Amen. Amen.